Jees, Peppe Smurf. Niin, tää olisi laitan sana, tämmönen heti alkuun tähän juttu tämmönen, että Bentley antoi Dimitrille koodin, minkä hän pitäisi arvata, että miten hän pääsee ovesta sisään, mutta arvokaa mitä. Dimitri on aivan vitun vajaa, että se ei tajua, että mitä se pitää tehdä. Joten tässä tulee teille koosta, nauttikaa. Kiitos ja hei, SCD palaa yhden päivänä, en tiedä koska mo. X2Call, hallo ja... Anni nyt kirjoittaa taas koodi, se on 1, 2, 3. No voi ihmeessä, se oli väärin, nyt minä tiedän. Se oli 1, 2, 3. No voi hemmetti, nyt sekin oli väärin. No, se on 1, 2, 3. No voi hemmetti, kun sekin oli väärin. No, 1, 2, 3. No hemmetti, sekin oli väärin. No sitten 1, 2, 3. No niin, nyt sekin oli väärin. Ei hemmetti, nyt se on 1, 2, 3. No hemmetti. Hyvä hetki, nyt minä muistan. Se on 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.